vankilasta, mutta tällä hetkellä on sellainen tilanne, että vieläkin se vuoden 2009 pelto 1,7 hehtaaria on syyteharkinnan alla, mikä on laitonta. Elikkä se olisi jo pitänyt käsitellä oikeudessa vuoden sisään, mutta vieläkin se on syyteharkinnassa. Tää tarkoittaa oikeastaan sitä, Timoa vähän pelottaa, että tässä on niinku kyse sellaista asiasta, että hänet aiotaan tuomita rikokseen uusijana. Joo. Ja niin kauan kuin media saadaan pidettyä hiljaa, niin hyvä. Ja sitten lopulta kaikessa hiljaisuudessa antaa Timolle kunnon tuomiot. Ja kun on kyse huumeesta, jota on 1,7 hehtaaria, yli 300 000 kasvia, niin se varmaan tarkoittaisi sitä, että Timo olisi 10 vuotta vankilassa Suomessa. Sen lisäksi Suomen poliisi on pyytänyt Viron poliisilta apua niissä asioissa, mitä Timo on tehnyt Virossa, eli viljellyt hamppua, minkä hän osaa erittäin hyvin. Ja nyt näyttäisi siltä, että ne Virossakin haluaisi tehdä jotain, mahdollisesti ruveta tutkimaan asioita ja niin ja näin. Vaikka siinä oli kaiken näköiset, Timo oli selvittänyt kaikki asiat ministeriöistä ja näin edespäin, niin nyt sielläkin ruvetaan vainoamaan. Eli Timolla saattaa olla nyt semmoinen tilanne, että Suomesta tulisi 10 vuotta, jos pahasti kävisi, ja sitten Virosta vaikka toiset 10 vuotta. Minä kävin tosiaan haastattelemassa häntä verkkomedian ominaisuudessa. Meiltä on tulossa artikkeleita varmasti. Me pidetään yllä Timon ääntä siinä mielessä. Mutta koittakaa tekin ihmiset, jos jotain vaikka mielipideosastokirjoituksia kirjoitatte tai jotain, niin muistakaa Timo Haara. Hän on se ihminen, joka on vienyt tosi paljon eteenpäin tätä suomalaista kannabisasiaa niillä tempuilla, mitä on tehnyt ja joutunut niistä kärsimään. Ja me pidetään verkkomediassa Timon ääni yllä, ettei häntä tuomittaisi 80 vuodeksi vankilaan jostain teollisuuden raaka-aineesta. Ja hyvää jatkoa Suomen hampuväelle ja hampulle. Kiitos!